Terve! Nimeni on Monika ja tänään ajattelin tarjota teille hyvin helppo jälkiruoka. Ja tämän nimi on Dianan kesäunelma. No niin. Siihen tarvitaan mansikoita, vispattu kerma, marenkipohjat ja sitten tässä on suklaasoosi. Ja mä teen näin. Mulla on marenkipohjat ja ne mä murennan vaan tänne vispikermaan. Sitten mä vaan sekoitan nämä yhteen. Sitten voi ottaa pyöreän kakkulautasen tai jos haluaa vähän semmoisen, mikä on vähän pitempi malli. Että tämän, miten tämän asettaa, saa ihan valikoja miten haluaa. Mä laitan mansikat pohjalle. Sitten mä vaan levitän tämän marenkisoseen tähän päälle. Ja nyt mä vähän sotkinkin tässä, kun mä olin niin innossaan tekee tätä. Ja tämän, miten paljon kermavahtoa haluaa ja noita marenkipohjaa riippuu siitä, kuinka monelle henkilölle haluaa tarjota. Siis Dianan kesäunelma, tosi helppoa ja nopeaa menee. Toivottavasti tämä maistuu hyvälle. Hyvää kesää!